Huomenta, mä näin aika karse, että on, että mä olin jonkun toimittajan mukana ja sitten mä otin kameran esiin ja kuvattiin videoa ja sitten se tietty tyyppi, kun mulla oli tää näyttö päällä, niin se katsoi mun kameraan suoraan linssiin ja mä kuvasin videoa. Sitä ei koskaan julkaistu siinä mun unessa ja sit mä pyörittiin jossain, että seuratkaa tietyssä tehtaassa, jossakin mentiin luikauksella, että piti seurata tiettyjä tyyppejä. Sit mä heräsin, mä en nähnyt sitä unta loppuun ja nyt varmaan ihmettelin, että miksi mulla on tämmönen hiime hattu päässä. Se tarkoittaa pyöräilyyn. Tämä, nyt mulla on pitkähihasta päällä tässä nytte. Pitkähihasta, alla on lyhkähihanen, en nyt näytä, mutta on sitten jo. Joku sitä väitti, että mä en mahdu mukaan, kun on läskiä, niin polkupyöräily asuun. Mä voin näyttää, että mä mahdun polkupyöräasuun. Tässä on tää meikäisen polkupyöräasu, tämä pitkähihaset. Nämä pitkälahkeiset. Koko on M-koko ja mahtuu aivan loistavasti. Nämä pitkähihaset tai pitkälahkeiset pyöräilyhousut. Sitten mä saan vielä siihen pyöräilyyn tällaiset housut päälle. Tällaiset housut, kattokaa. Ai. Näyttää, ettei mulla olisi pyöräilyhousuja ollenkaan, kun mä pistän nämä päälle vielä. Noin. Sellaista. Ja täällä on tällaiset näkymät tästä ikkunasta. Makuuhuoneen ikkunasta on tällaiset näkymät. Näin. Siellä jo autoa raapataan, että on pakkasta 4 astetta, 4 astetta pakkasta, että pääsee autolla liikkuun, kun ei viitti mennä muulla kulkupella, kun pitää autoilla niin saatanasti. Sori kielenkäyttö, mutta näin se vaan menee. Mutta joo, nyt mennään tästä. Mä tuun kohta ottaa noi housut. Siinä oli, ei ollut mitään salahuonetta. Meikäläisellä ei mitään salahuonetta ollut. Siinä äsken oltiin makuuhuoneessa täällä makuuhuoneen puolella näin. Sellaista. Ja nyt mä sain kahvia, mun äsken jomotti päätä, aika runsaasti jomotti päätä, kun mä eilen saanut kahvia, nyt se iski näin aamusta toi, että päätä jomottaa. Niin. Täytyy sitten nämä hiukset laittaa ponnarille paremmin, kun on käyttää tätä näin. Mutta voihan mä tää päässä olla sitten koko päivän muuten sitten tämmönen G-Sport. Hommasin tällaisen sitten pyöräilyyn. Toivottavasti ei tule pää kylmäksi, kun siellä on 4 astetta pakkasta, niin toivottavasti ei tule liian kylmä, kun mä tosta ajattelin luikahtaa pyöräileen. Tai aamusta sitten voin kunnolla pyörällä paremmin sitten. Varttiin aina yhden jälkeen kunnolla pyöräillä ja siellä aurinko paistaa. Rupee paistaa toi arska mukavasti. Aurinko paistaa sieltä. Sieltä paistaa aurinko mahtavasti teille. Teille kaikille aurinko on hemmo, auringosta tykkääjille, sieltä paistaa aurinko teille mahtavasti, mutta mä en tässä pidättele teitä sen enempää, niin mä luikahdan tästä touhuilemaan. Touhuilkaa te mitä touhuilette, oikein mukavaa torstata kaikille, hyvää viikonloppua samalla mä toivotan, kun mulla alkaa viikonloppu, kun perjantaina ei ole mitään kuntouttavaa työtoimintaa, niin se tarkoittaa, että silloin alkaa viikonloppu ja silloin ollaan työttömänä, kun alkaa viikonloppu. Työtön. Oliko se tässä jossakin? Missähän se nyt menee? Toivottavasti se on nyt tässä jossakin. Oli se tässä. Löyty. Mennään kattoon tästä, niin mä pystyn pyöräyttämään. Pyöräytinkö mä jo sen? Ton linssin puhtaaksi sinne jäi vielä tonne linssin reunaan tota paskaa, pölypaskaa jäi tonne linssin reunaan. Mut tää nyt tulee tähän videolle tää linssin putsaaminen tässä nyt. Älkää ihmetelkö, että miksi sumenee kuvat ja miksi kuva on perseestä, kun putsasin linssiä, että se ei ole pölyssä toi linssin. Linssi on pölyssä tällaisella silmälasi putsaajalla, joka on erittäin loistava antikliini vai mikä nyt sanotaan, niin se putsaa hyvin ton systeemin. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin kaikki on ihan jees. Nyt mä ajattelin, että jos lähtis pyöräileen tänään vähän sen jo uutta fillaria testailemaan, niin kohta mä ajattelin sinne mennä katsoa sitä fillaria, että onko se pyöräilykunnossa, että renkaassa ilmaa ja tollaista, ettei mun tarvitse siellä sormet
vatkuli mutkalla vetää sota renkaita ilmaa renkaisiin. Ja jos tohon hetkisen päästä aukee toi sporttialiike, urheiluliike, jos sen kompressoria saisi lainattua ja tuu vähän ilmaa renkaisiin. Ja toivottavasti nää sitten nää kivet, kun ei on hiekotettu jalkakäytäviä ja kävelykatuja aivan uskomattomasti. Toivottavasti ne hiekat ei puhkoo meikäläisen renkaita. Ja kun en tiedä missä kunnossa renkaat on siinä fillerissä, että näin. Että onko päällikumi ja sisäkumi kuinka hyvässä kunnossa, kun ei ole mitään hajua. Tietoa ei ole siitä, missä kunnossa ne on. Että ettei vaan ne renkaat puhkoonnu, kun on sitä kiviä, kun on tietynlaista kiveä. Ja sit, kun se on tietyssä kulmassa, se kivi tulee siihen renkaaseen, kun kovaa menet. Niin iskeytyy pikkukivi renkaaseen tietyssä kulmassa. Niin se on mennyttä kalua renkaat, sitten pamahtaa renkaat. Sitä se VT just pelkää, että kun on hiekotettu, niin niistä hiekkakivistä menee renkaat saman tien. Se ei vitti fillarilla ottaa. Vanhalla se voi kulkea, mutta uutta se ei vitti ottaa käyttöön, ettei mene renkaat saman tien. Että heti kun on hiekotettu, niin sit voi fillaroida, kun ne hiekat otetaan huitsin kuuseen ne hiekat siitä. Ei hiekat kuulu kesään. Niillä talvella käyttöä on, mutta ei tässä sen kummempaa. Joo, näin se vaan menee. Ja sit mä luikatan tähän vielä, että sitten mä saan uudet urheilukengät kätöön. Vanhat on jo kulahtaneet. Nämä vanhat on käytetty loppuun asti. Tonnekin tullut reikä, tonne päin. Siellä on reikä. Täällä on reikä. Oi vitsi, siellä on reikä. Ja sitten nämä on muutenkin käytetty loppuun nämä rebookerit. Loppuun käytetty ja onneksi ei sitten enää tule kiviä kenkään. Ei syö kiviä nämä kengät. Tarvii huolehtia siitä, että mulla on kiviä kengät täynnä, vaan mennään niin pirusti eteenpäin. Mut joo, tällainen tapaus. Se olisi tänään varmaan aloitettava pyöräilykausi, kun tuntuu, että läskiä on sen verran, että on pakko päästä vähän liikkumaan. Ei tästä auta itkumarkkinoa, se on pakko liikkua. Kun ei tosta kuntopyörästäkään ole nyt mihinkään. Tuntuu, että se ei jeesaa yhtään toi kuntopyörä. Ei muuta kuin oikein mukavaa torstaita ja hyvää viikonloppua niille, joilla alkaa viikonloppu. Ja niille, joilla ei vielä ala, niin oikein mahtavaa perjantaita. Ja kyllä se viikonloppu sinullekin koittaa vielä ja tollaista. Ja sitten vielä tähän loppuun kysymys sille, joka kyselee sitä, että paljon mulla kuluu sitä vessapaperia, niin mä heitän nyt takaisinpäin, että paljon sinä, montako, niin kuin mä heitän sen näin, että montako kertaa sinä peset käsiäsi päivässä? Näin. Pistän takaisinpäin. Näin. Ja, mutta käytätkö sinä talouspaperia näihin kuviin ja tunnelmiin?